Joo. Moni on niinku mun koulussa niinku koko ajan sanoo, Nial, miksi sä ostit PC? Niin tänään mä päätin tehdä tällaisen videon, jossa mä selitän, miksi mä ostin. Otetaan Plekka 4. Jossain alennuksessa, mä katsotaan, sanotaan vaikka se maksaa 400. Okei? Okay? 400. Monta peliä sä pelaat siinä? Kodia yleensä, pari peliä sinne tänne. Otetaanpa tietokone. Mitä sä tietokoneen teet? Mä voin esimerkiksi tehdä videoita, editoida, olla tubessa. Monet sanoo, joo, kyllä Pleikka 4:lläkin pystyy, mut pystyykö sillä 60 fps-videoita? Enpäs usko. Siellä edossa on varsinkin yksi mun kaveri. Se aina vaan jotain. Se aina vaan, retardi, miksi sä ostit koneen? No, come on man, kaikki tietää, kone on se paras. Paremmat speksit, paremmat framesit, kaikki. Otetaan, Pleikka 4 pyörittää GTA V 30fps. Kone voi pyörittää GTA vaikka 90fps, se on oikein kunnon beast kone. Siis mä puhun 1080p laadusta. Jos ensi kerralla tuutte sanoa, että ei kone on vaan parempi. Ainakin mun mielestä. Siis se riippuu, että kuinka monta kaveria sulla on myös pleikalla ja kuinka monta pelaa koneella. Siis ainakin mulla kyllä pari pelaa koneella. Omega Squad pelaa koneella. Ainakin Eetu. Kyllä Leevikin joo. Ja kenelläkään meistä ei ole mitään Pleikka 4:sta, niin mun olisi turhaa ostaa. Sitten onlinekin maksaa. Niin mä en oikein tiedä, miksi mä tuhlaisin. Jotkut sanoo, että kone maksaa enemmän kuin Pleikka. Niin, se maksaa, joo. Mutta mietipä, kuinka monta rahaa sä et tuhlata siihen. Kun Pleikka 3 kesti 7 vuotta ennen kuin Pleikka 4 tuli. Mieti, 50 kuukaudelta. 5 × 7. 350 sen koko ajan aikana. Plus se Pleikka 4 hinta, joka oli alun perin 500, tai en mä muista, niin 850. Sillä hinnalla voisi ostaa ihan kunnon koneen, joka kestää sulle pidempään kuin Pleikka 4. Niin. Eli kun ottaa ne huomioon, ne lisälaskut Pleikka 4 niistä online-peleistä, niin kyllä kannattaa ostaa PS. Eli 4. Se on ihan hyvä. Kyllä mä ostan sen, mutta PC on kyllä parempi. Mut joo, mitään muuta mulle ei ollutkaan asiaa kuvaa. Muistakaa PC, ja niin kuin aina, me nähdään ensi kerralla. Moro. Ja muuten mä jätän linkki mun kaikki Steamit. Moro.